Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Viimeistä viedään. Viimeinen, eli neljäs välierä pyörähti näin käyntiin, ja viikon kuluttua onkin sitten suuren finaalin vuoro, ja sehän televisioidaan suorana pitkänä lähetyksenä Tampere-talon juhlasalista. Ja tuomaristo on valmiina. Tuomariston puhetta johtaa, hetkinen, mä oon jossain täällä. Ja kapellimestari Jaakko Salo. Ja hänen vieressään Martti Metsäketo, Eeva-Leena Sariola, yes. Jussi Raittinen ja Ari Oinonen. Ja Henna-Riikka Järvinen on tässä valmiina aloittamaan tämän erän laululla Lähtevien laivojen sata. Ole. Pieni, joka laivoja rakastaa.
tämän Harri Saksala ja Oiva Paloheimon utuisen ballaadin tunnelmista me siirrymme nyt aivan erilaiseen menoon, kun estraadille asettuu itse asiassa vain Apina-orkesterin solisti Lauri Kaivoso. Ja olepa hyvä! Riehaantuneet tuomaritkin nauttivat siellä päivittäisen banaaniannoksensa ja jatkavat numeroiden miettimistä, kun Jenni Löö vie meidät muukalaisen myötä aivan uudenlaisiin tunnelmiin. Menen no, en fremli, so
en känsla och jag litar på det. Sen blir vår kärlek aldrig främmande igen. Då blir vår kärlek aldrig främmande igen. Hyvät katsojat, tämän kesän Tenava-tähti kisassa kuulemme nyt laulun kerran jo kolmannen kerran. Sen laulaa Tiina Sormunen. Tämän neliosaisen välieräsarjan päättää sitten sävelmällä Tunnen, että ihastun, Tuija Alatalo. Ole hyvä. Kun mä sinut ensi kerran näin, niin heti tunsin syömään.
nyt arvoisat tuomarit, sopiko pieni kommenttikierros? Mitä teidän mieleenne nyt on pyörähtänyt, kun olette kuunnelleet nämä kaikki 4 välieräkierrosta? Kovin tasastahan se on. Kyllä mä tämän enemmän otan semmoiselta kannalta, että tässä leikitään iskelmälaulukilpailua ja leikkiä sekin on ollut, kun me näitä pisteitä täältä heitellään, koska näiden esitysten vertaaminen on toki ylivoimainen tehtävä, eikö niin, Mara? No kyllähän se näin on, mutta toisaalta tämä kaikki tämmöinen kilpaileminen sitä kautta kehittää yleensä laulamista ja kiinnostusta alaan. Ja olen sitä mieltä, että laulajaksi ihan synnytään. Ja siinä on yksi semmoinen pointti, kun tullaan murrosikään, että toisia se kohtelee kovemmin kuin toisia, ettei sitten tehdä harakiria, jos ei enää laulu sen jälkeen niin hyvin kuljekkaan. Tai mitä mieltä on Eeri? No niin, ja näin monennet Tenavati-tähtikisat, kun meillä on nyt ollut Suomessa, niin myöskin se, että nämä järjestetään vuotuisesti, niin on ihan hyvä, että tulee paljon lapsia, jotka pääsevät esille, koska täällä on tullut paljon hyviä kykyjä ja hyviä esiintyjiä. Mä kiinnitin tänä vuonna erityisesti huomiota siihen, että tämä epäsuhta esittäjän ja esittävän laulun välillä se on kaventunut huomattavasti. Siellä ei ole tänä vuonna ainakaan yhtään sellaista haudan vakavaa laulua, jonka 4-5-vuotias olisi laulannut. Et siinä mielessä mennään eteenpäin. Oikein aimo harppauksi. Jos ajattelee TV-näkökulmasta ja äänitetuotantonäkökulmasta, niin mun mielestä ei voi olla muuta kuin iloinen siitä, että tulevaisuus lienee moneksi vuodeksi taattu. Täällä on kasvamassa tosi rautasta osaavaa esittyjä. Ja nyt sitten viimeisen kerran. Lähtevien laivojen satama Henna-Riikka Järvinen. Pisteenne, hyvät tuomarit. 41. Ja Lauri Kaivosojan apinaorkesteri. Keltaisia pisteitä tulee sieltä 48 verran. Jenny Lööv of Främling Hördö. Hei, 49. Tiina Sormunen ja Kerran. 41. Ja Tuija Alatalo, Tunnen että ihastun. 47 pistettä. Hyvät katsojat, niin korkeat ovat tämän viimeisen erän pisteet, että niin Lauri Kaivosoja, Jenny Lööv kuin Tuija Alatalokin lähtevät viikon kuluttua televisioita vaan finaaliin Tampere-talolle. Tapaamiin viikon kuluttua Tampere-talossa, hei!